Terve. Olisiko voinut avuksi? Morjesta. Hei, kuule meillä kotitilalla alkaa nyt kylvöhomma. No traktorista ei lähde öljynsuodati irti, kylvölannoittimen pitää siemenputket vaihtaa, rullasuksista pultti on löysällä ja kesä tulee, niin saunan lautteet pitäisi hioa. Noniin, no eiköhän meiltä löydy apu noihin kaikkiin, niin lähdetäänkö katsomaan? Lähettä. Pieni. Öljysuodatin avain, rekkilekkisarja, Makitan monitoimikone ja teräsarja sitten. Ja nauhoihiomokone. Kiitos. Ei kassakaan. Oliko tiliä vai tuleeko kortilla? Mulla on tää MTK-jäsenetukortti tässä ja sitten mä avasin myös Etran tili. No niin, hieno homma. Ja tästähän sä saat hyvät alennukset MTK-jäsenelle. Yes.